Tervetuloa uudelle Tomina Far-videolle. Tuossa oli pieni kunniaosoitus Matt Venture Showlle tuossa. Mutta tuli tämmönen hyvä aihe mieleen, mistä on tullut kyselyitä. Ja silleen kyselyitä, että useampikin seuraaja kysynyt, että oisko niinkö ratkaisua sulla niinkö mun tilanteeseen. Aika hankalia elämäntilanteita ja tämmöstä. Niistä mulla on tullut muutama idea mieleen. Niin tämän videon aiheena on sitten tämä, että miten olla laillisesti ulkomailla Kelan tuilla tai työttömyystuilla tai eläkkeellä. Tämä aihe on tietenkin tämmöinen, joka herättää paljon mielenkiintoa varmasti ja mielipiteitä puolesta ja vastaan. Mutta mun mielestä, jos jollakin ihmisellä on tosi hankala elämäntilanne ja sitten ei ole pakoa siitä, niin tämä on semmonen viimeinen oljenkorsi, minkä voi käyttää. Ja tää toimii ja tää on ihan laillinen, mitä mä selitän tässä nyt, että miten voi järkätä omaa elämänsä silleen, että voi paeta sillä Suomesta sitä surkeaa elämää ja sitten tulla tänne tropiikkiin vaikka elämään paljon pienemmällä rahalla ja vieläpä valtion maksamana suurilta osin. Että mä oon tehnyt tähän aika paljon tämmöistä taustatyötä, lukenut Kela-sivuja ja kysynyt tuolta tekoälyltä ja niin edespäin, mutta en itse Kela-sivuja selannut. Ja sitten mitä tullut kaikkea elämäntarinoita täällä vastaan, niin kuin muita suomalaisia, pohjoismaisia myös. Ja sitten ollaan juteltu näistä asioista. Mutta kuitenkin, voisin aloittaa vaikka, että mikä se ensimmäinen, mistä mä tiedän vähiten, eli eläkkeellä olo ulkomailla. Niin työeläke ja kansaneläke on eri homma. Ja mäkin vasta niin oikeastaan viime vuosina tajunnut sen, kun eläkeikä aika 30 vuoden päästä itsellä, niin jos sitä on enää silloin olemassa, niin, tai jos on itse enää olemassa silloin. Mutta työeläkkeen saa kaikkialle maailmalle ymmärtääkseni, koska se on ansaittua. Kansaneläke, sen saa vielä 1. helmikuuta ensi vuoden helmikuuhun asti, niin saa sen EU, ETA-maahan ja Sveitsi ja Iso-Britannia. Niin, ja sen jälkeen se loppuu sitten sieltäkin. Paitsi on jotain poikkeuksia, niin kuin leskeeläke ja rintamalisä, tämmöiset, mitä nyt ei mua kosketa mitenkään. Sitten jotain muita, lapsen eläke ja kaikenlaisia eläkkeitä oli siinä. Niin niitä se ei koske, mutta ja aika mälsää, että asuu siellä Espanjan aurinkorannikolla ja sitten täytyy yhtäkkiä lähteä tänne takaisin Suomeen koleaa säähän loppuelämäksi, jos ei ole muuta tuloa sitten, jos ei halua työskennellä. Niin eläkkeenkin ohella voi ymmärtääkseni tehdä töitä. Joo, tuo mun tietämys oikeastaan eläkkeestä, mutta tähän väliin sanoo, että tämmönen nyrkkisääntönähän kaikkiin etuuksiin, jotka maksetaan ulkomaille, niin siinä on semmoinen sääntö, että saa olla enintään 6 kuukautta vuodessa niin kuin Suomen ulkopuolella. Se koskee eläkettä, tätä siis kansaneläkettä, ei työeläkettä. Työeläkkeelle taitaa olla vissiin aika sama. Ymmärrän, korjakkaas mä oon väärässä, mutta siis nyrkkisääntönä Suomen ulkopuolella Kelan tukien saaja saa olla enintään just alle sen 6 kuukautta vuodessa. Ja silloin katsotaan, että asuu vakituisesti Suomessa on vain tilapäisesti käymässä ulkomailla. Ja tämä koskee eläkettä, työttömyysetuuksia ja opintoetuuksia. En ole varma, koska tämä eläkkeessä sitä työeläkettä sitten, että pitääkö siinä olla 6 kuukautta Suomessa. Olisi aika mälsää, jos semmoinen ehto on, mutta joo. No me sitten tähän eläkkeestä tuo mun tietämys oikeastaan tuon verran, että mä menen nyt sitten työttömyystukihommiin, niin jos saa työttömyyspäivärahaa tai sitten liiton korvauksia, niin siinäkin voi olla ihan vapaasti, voi olla Suomen ulkopuolella just sen alle 6 kuukautta vuodessa. Mutta siinä on se ehto, että pitää olla työmarkkinoiden käytettävissä ja lisäksi, jos tulee kutsu työkkäristä johonkin haastatteluun, niin pitää tulla sinne sitten.
että siinä ei ole niin syynä olla tulematta settaa ulkomailla. Niin se on silleen mälsä se työttömyysetuus, että kaikkialla Suomessa niitä ei voi hoitaa sille etänä enää, mutta joissakin voi. Ja sittenhän se on ihan ok se, että on sen 5 kuukautta, 2 viikkoa niin ulkomailla vaikka täällä Filippiineillä ja sitten tulee sinne Suomeen taas niin siksi 6 kuukaudeksi. Mutta siinä se miinus, mitä äsken sanoin sitten, että mutta toisaalta ei tarvitse tehdä mitään niin sen etuuden eteen, että voi vaan täällä oleskella hiekkarannalla ja juo sangria sitten. Mutta tämä viimeisin neuvo mun mielestä on semmonen ehkä paras näistä. Tämä koskee, että opiskelu etänä Suomeen. Eli hakee oman tasoisen opiskelupaikan, vaikka sen toisen asteen ammattikoulu tai lukio, tai sitten opiskelee yliopistotasosta, ammattikorkeatasosta, tai sitten opiskelee vaikka tohtoriksi. Ihan miten vaan. Että minkä voi tehdä etänä suurilta osin sen puoli vuotta, niin sen vuodessa sen puoli vuotta voi tehdä siitä etänä, niin mun mielestä se opiskelu on kaikista paras, niin varsinkin tämmöiseen hankalaan elämäntilanteeseen, jos jollakin on niin ihan mälsä elämä siellä Suomessa, niin kannattaa lähteä sieltä ja hakea johonkin kouluun. Vaikka helpoin varmaan päästä sinne toisen asteen kouluihin. Niin, koska Suomessa ei ole ikärajaa opiskelulle, siis yläikärajaa. Me ei löytänyt mitään yläikärajaa, jos joku miettii, että onko liian vanha. Jos se tavoite kuitenkin on se, että pääsee kurssista läpi ja sitten saa ne pienet opintorahan ja sitten tämä opintolaina, missä tahansa onkin, koska nyt opintoraha on täysikäisessä 280 € kuussa ja sitten opintolainan saa kaikki, vaikka olisi luottotiedot mennyt, niin 850 € kuussa, eli tuohon jo yli tonni euroissa. Mä suosittelen tuota, koska jos opiskelee vaikka, sanotaan, että semmoinen opiskelusuuntaus kuin datanomiiksi ammattikoulussa, en usko, että on kovin hankala päästä sisään. Ja se voi venyttää 3 vuoteen vaikka se opiskelu. 2-vuotinenhan se taitaa olla, mutta silleen Suomessaan pystyy näitä venyttämään, niin 3 talvena pääsee sitten Suomen ulkopuolelle relaamaan ja voi jättää sen entisen elämän taakse, vaikka kaikki ne velkoineen ja muihin ongelmineen, että pääsee ainakin laillisesti yli puolet vuodesta, eikä just alle puolet vuodesta niin ulkomaille ja saa sen opintolainan ja opintorahan ainakin varmasti. Ja sitten kesäkuukaudetkin pystyy nykyään opiskelemaan, jos vaan kerää tarpeeksi niitä opintopisteitä. Niin sekä ei ole ongelma, että mihin aikaan vuodesta sitten lähteekin. Niin opiskelu on silleenkin parasta, että jos on semmoinen elämäntilanne, että on ulosottovelkaa, niin ulosottomies ei saa koskea opintoetuuksiin, koskien opintolainaa myös. Eli sillä on turvassa semmoisellakin haitalta. Jos vetäisi tommosen idea, että on se vaikka datanomi etänä, siihen saa opintorahaa, opintolaina, niin ei siinä varmasti kovin monta tuntia päivässä, mitä täytyy sitä opiskelua käytännössä tehdä, niin 5 päivänä viikossa. Riippuen tietenkin omasta tasosta, että pitääkö virkistää muistia enemmän vai vähemmän. Ja siihen vielä kun sivuduuni kylkee, niin puhelinmyyntiä on helpoiten saatavilla maailmalta. Mitä mä itse keittinyt koko ajan etäduuneja, niin aika hankalaa löytää mitään muuta kuin semmoista buukkaus- ja puhelinmyyntihommaa, jos ei ole ammattitaitoa johonkin eri juttuun. Mutta näitä löytyy ihan kaikille kyllä noita puhelinmyynti- ja buukkaushommia, eli tapaamisten buukkausta puhelinmyyntifirmoihin, että ne soittaa se asiakkaalle myöhemmin, että tässä on aika varma asiakas ja tämmöistä. Niin tämmöistä asiat tuli mieleen, että mä aloin auttaa, mulla on tullut parikin kyselyä, että voisiko auttaa tämmöisessä elämäntilanteessa, niin nyt mä ajattelin, että tein tämmöisen video, että tässä on muutama tämmöinen konkreettinen apu. Että pitää vaan päästä johonkin kouluun,
Ja sitten voi ainakin puolet vuodesta olla ulkomailla ja unohtaa sen kaiken shaishen, mitä entinen elämä on aiheuttanut. Tuli tässä mieleen vielä, että kävin Kelan sivuja läpi, niin siellä luki sille häveliästi tai anteliaasti, että muistathan, että Kelan etuudet eivät ole kansalaisuusperusteisia, eli jokainen maailman kansalainen voi saada Kelan etuuksia. Mä tälle ymmärsin, mutta onhan siinä se asumisperuste sitten, että pitää olla Suomessa yli puolet vuodesta kirjoilla, mutta kaikki maailman maat ja ihmiset, tervetuloa tänne Suomeen ja muuttakaa vaikka sinne ulkomaille sitten just 5 kuukaudeksi, melkein 6 kuukaudeksi ja sitten olette edelleen saatte Kelan etuuksia. Se on aika anteliaasti tälleen sanottu tämä fakta niin silleen, että mutta tämmönen tuli mieleen, että ja siinähän mä sain videolla puhunkin itse asiassa, että tämä on ihan laillista, että käyttäkää hyväksenne, jos on semmoinen tilanne, että haluatte käyttää, niin siellä Kelankin sivulla suositellaan. Mielen syövereistä tuli jotain, mitä luin tässä ennen tämän videon tekemistä, niin jos on menossa yli 3 kuukaudeksi ulkomaille, niin Kela pyytää, että niille ilmoittaa siitä. Ja sitten, jos on toimeentulotukea saa, niin sitten yli 7 vuorokauden reissusta pitää ilmoittaa Kelalle. Että tämmöinen ilmoitusvelvollisuus näissä säilyy. Mutta sitten ei siinä pitäisi olla mitään ongelmaa, jos on se alle 6 kuukautta sitten. Ja vielä semmoinen hyvä homma tuossa opiskeluvaihtoehdossa on se, että jos käytännössä sitten saa suoritettua sen opintoalan, vaikka suorittaa sen koko homma, vaikka se datanomi-homma, ettei vaiha välillä. Sitäkin voi vaihtaa välissä, vaikka että alkaa opiskelemaan joksikin lähihoitajaksi, minkä voi tehdä suurilta osin etänä myös nykyään. Niin sitten maailmalla, jos sä haluat Suomeen tulla, jos on vaikka jättivelat Suomessa, niin sitä voi mennä johonkin muuhun maahan töihin. Ja ei ne velat sinne seuraa. Niin semmonen pakotie ja vinkki ihmisille. Joo, mä aloin editoida tätä videota tässä ja sitten huomasin, että siinä on kirkas lamppu tuossa päävieressä. Niin mä nyt editoin sen silleen vähän himmeämmäksi. Otti muuten paljon aikaa, mutta parasta mitä mä osaan tehdä oli tuo, että se pikkusen tummeni tuosta päävierestä. Mutta unohtui tärkeä pointti, eli selittää, että miten sinne kouluun haetaan ja mistä voi katsoa vaihtoehtoja ja koulutussuuntauksia ja tehdä soveltuvuustestiä ja niin edespäin. Niin se on semmoinen kuin opintopolku.fi. Ja sinne voi kirjautua omilla pankkitunnuksilla ja löytää myös näitä vanhoja opintosuorituksia, ainakin jos on tuoreita silleen 25 vuotta enintään, niin niitä löytyy sieltä ymmärtääkseni. Mutta siellä on esimerkiksi korkeakouluihin 2 kertaa vuodessa haku ja sitten joihinkin muihin koulutuksiin toisella asteella niin jatkuva haku ja tämmöistä, että ei muuta kuin selailemaan ja kiitän videon katselusta, arvostan peukuttelua ja ei muuta kuin ensi kertaan, morjes!